Ja lähdetään liikkeelle. Ja playback. Lähtiks? Stop! Stop! Tänne alkuun! Ollaan oltu kurja ja minä etko niin. En halu olla onna ja multa etkä huomaa. Olen kerran tai pari. Hop! Mietin ai nyt jos oltais pari. Hei! Pysäyttäkää, ei tosta tunnu. Oi vittu. Nyt ei... Stop! Erittäin hyvä otto, mut... Takaamassa sai... Wow!